Helsinkiä ympäröivät ensimmäisen maailmansodan aikaiset linnoitukset ovat merkittävä osa kaupungin historiaa. Kun ensimmäinen maailmansota alkoi, Helsingin ympärille rakennettiin vuosina 1914–1918 kolme maalinnoitusvyöhykettä. Linnoitusrakenteita, kuten juoksuhautoja, konekivääripesäkkeitä ja kallion louhittuja suojia, on säilynyt Helsingin metsissä ja puistoissa. Linnoitukset tarjoavat mielenkiintoisen katsauksen kaupungin historiaan. Linnoitukset ovat osa laajempaa Sviborin maalinnoitusvyöhykettä, joka ulottuu myös Espoon ja Vantaan alueille. Tämä linnoitusvyöhyke on ainutlaatuinen ja tarjoaa mahdollisuuden tutustua ensimmäisen maailmansodan aikaisiin puolustusjärjestelmiin.